tien päällä. On semmonen, siinä näissä aina toi, että pystyy niinku testaamaan, että kaikki toimii niinku pitää. Ja aina pakko suorittaa aina lentoa, kun kuulee vähän, että kaikki on. Näkö sä nyt, jos otat jonkinlaisen lentouran, niin että tuolta ja yli, että saatte kuvaa siitä klassikasta. Ja... Yes, järjestyy. Eli tuota, kuvaaminen lähti nyt, että me lähdetään tästä vetämään.